Tervetuloa uudelle videolle. Tällä videolla joillekin mielenkiintoista materiaalia ja toisille vähemmän mielenkiintoista materiaalia. Elikkä puhutaan Bemarin M50 kannen kokoonpanosta ja tyylistä, millä minä sen teen. Tämä ei ole oppivideo kellekään, kunhan avaan vähän minun näkökantoja aiheeseen ja mekaaniseen kokoonpanoon. Ja tässä on varmasti paljon juttua, mitä pystytään soveltamaan muissakin kansissa, ja minä ainakin sovellan. Vähän taustoista sillä tavalla, että ensimmäisen ahdetun BMWn M50-moottorin olen itse omistanut ja tehnyt 2006 tai 2007. Ja kilpakäytössä ensimmäinen oli Törmäsen Petterin M50 E36, missä olin kovasti silloin mukana. Ja sieltä alkaen niitä on tehty ja joka vuosi on opittu uutta ja muutettu jotakin systeemeitä ja asioita. Ja tää viimeisin versio, mitä tällä videolla nyt avataan ja katsotaan, niitä on nyt tehty varmaan 5, 6, 7 vuotta likimain tällä systeemillä. Aikaisemminhan silloin tietysti budjetit oli pieniä ja osa saatavuudet oli erilaisia ja niin poispäin. Ne ensimmäiset tehtiin vakioventtiilikoolla ja niin poispäin. Toki ei ne numeroissa paljon hävinnyt. Olisiko se ollut 2011-2012 Rauhalan Valtterilla oli semmonen 2,5 litrainen M50. Tosin sahasin kannen viipaleiksi ja katsoin seinämävahvuudet ja muut, että sain tietoa vähän porttaamisen kannalta ja missä on minkä verran materiaalia ja semmoista hyödyllistä tutkimista aiheeseen. Ja niitähän tehtiin sitten siinä välillä enemmänkin ja vähemmän, ja Rauhalan Valtteri oma taisi olla ensimmäinen, mistä tuli noin 800 hevosvoimaa vakioventtiilikoolla ja niin poispäin. Ihan hyvällä käyttöalueella ja moottori oli todella luotettavakin. Että autohan siirtyi jossain vaiheessa uudelle omistajalle ja sillä ajettiin vielä paljon sen jälkeen. Että oli erittäin laadukas ja kestävä kampessa. Sitten jossain vaiheessa myöhemmin, olisiko ollut 2016-2017, Koskiniemen Juhalle tein E30 kanneen ja onhan niitä tehty. Ja viime vuosinahan erittäin kovaa tulosta M50-moottorilla rallin puolella ja rallisprintissä on tehnyt Mika Lemmetti. Ja Mika Lemmettihän voitti 23 vuonna F-Cupin ja 24 rallisprintin Suomen mestaruuden, 25 rallisprintin Suomen mestaruuden nopein kaksiveto. Samaa kokoonpanoa mitä Mikalla moottorissa niin on käyttänyt myös turbokoneisiin ja tämä kansi, mitä nyt tällä videolla käsitellään, niin on tätä tyyliä, millä nämä on tehty, nämä kovimmat vaparit ja muuta. Ja samoja oppeja käytetään turbokoneissa. Eli tällä videolla käydään läpi, kuinka kantta muutetaan reilusti siitä vakiolähtökohdasta niin nostajien, venttiilikoon kuin kaiken muunkin puolesta. Jääpä kahtomaan, mennään videoon. No joo, eli aika paljon näen sosiaalisessa mediassa, että ihmisillä on M50 kanssa ongelmia. Monesti näkee, että on Athenan tiivisteistä liekkirengasta pullistunut ja sitten sanotaan monenmoisia ongelmia, mitkä liittyy kanteen tai virheelliseen palotapahtumaan tai mihinkä vaan. Ja yksi semmonen minulle täysin punainen vaate on vakio hydraulinostin. Mä en jaksa uskoa ja luottaa siihen ollenkaan, että kun ruvetaan oikeasti puhumaan korkealle viritetyistä moottoreista, että
tämmönen siellä nopeissa kierrosluvun muutoksissa ja rajoittimilla ja muilla niin pysyisi seuraamassa sitä nokka-akselia. Ja mä käytän itse kiinteitä paininkuppeja. Semmoinen iso ongelmahan tulee sitten niin kun tämä on noin, mä heitän lonkalta, en ole mitannut tarkasti, 7-18 milliä paksu tästä keskiön kohdalta. Ja sitten nämä kiinteät kupit on hyvin usein 5-6 milliä, niin sinne jää aika iso väli sitten tonne venttiilin päähän ja se taas aiheuttaa sen, että sinne pitää laittaa jotain ylimääräistä väliä. Eli puhutaan esimerkiksi läskäpistä. Mä otan tuosta hyllystä. Eli tämmönen on 7 millin läskäppi. Eli tätä voidaan asentaa joko niin päin, että siinä paininkupissa on nasta, mistä tulee ohjaus tuohon. Tai sitten se laitetaan venttiilin päähän tällä lailla ja säädetään näillä se välys. Mutta se ongelma M50 tulee siinä, että tässä on ohjausta kovin lyhyesti tässä venttiilin päässä, jolloin riski sille, että rajoittimella tai antiläkillä tai launchilla, niin se hyppääkin poikittain tänne, jolloin venttiili jää auki. Ja pahimmillaan se pääsee painaa luko auki tai retaineri halki. Niin nämä ei ole ollut niitä juttuja, mitkä on ollut mulle vaihtoehtoja. Niin mulla on tässä, kun näitä on vuosia tehty, jos ei, no sanotaan 20 vuotta on lähelle siitä, kun ensimmäisen Bemari M50 tein. Mä oon ehtinyt silloin niihin ratkaisuja ja vuosia on tehnyt näitä vähän niin kuin omalla tavallani ja nyt mä tässä valotan sitä, että kuinka mä oon ne tehnyt. Tässä on vakio BMWn M50 venttiilit ja tässä on venttiilit, mitä minä käytän. Tämä on hyvin yleinen versio mulla M50 ilman vanosta olevaan, kun siinä on 7 millin venttiilivarsi ja nämä molemmat on 7 millisellä varrella suoraan tehtaalta. Näissä on lukkouraa ylempänä, eli jousipohjat, niin kuin jousealusrikat, niin mä teen itse sorvilla customina, jolloin kun mä nostan sitä jousipohjaa, niin mä saan riittävän jousen preloadin sinne. Toki mä en käytä normaalia M50 jousta, vaan mä käytän vähän pitempää joustakin sitten niin kuin näiden venttiilien kanssa. Mutta niin kuin jokainen näkee tämän pituuseron, niin siinä häviää tämä hydraulisen sielun vaikutus. Ja nyt mä pääsen tekemään suoraan venttiilin päästä venttiilin välyksen. Ja siinä on itse asiassa useampi milli varaa, että jos käyttää tällaisia vakiosta hiottuja nokka-akseleita, niin täällä on vielä varaa niin kuin perusympyrän pienentyä, koska silloinhan toi paininkuppi nousee enemmän ylös. Niin tässä on vähän selitetty sitä kombinaatiota, mitä mä oon tehnyt ja kuinka. Mutta se, että täällä ei ole mitään irtoavia osia silloin välissä, kun paininkuppi on kiinteä ja se on suoraan venttiilin päässä. Kun se, että ostetaan M50 joko vakio-K-venttiili tai yli-K-venttiili, niin pituus on aina sama. Sitten sinne lisätään jotakin päähän, millä se muutetaan tämmöiselle kupille. Niin tää on todella epävarma ratkaisu ja näitä mä en ole halunnut tehdä, koska mikään ei takaa tämän pysymistä siellä turbokoneessa. Vaparissa pysyy kyllä, mutta turbokoneessa ei pysy. Se on nähty enemmän kuin 10 tai 20 kertaa. Niin tämä on se systeemi ja venttiilikoossa mä meen aina yli koko venttiiliin. Et tässä tapauksessa nytten, niin kun vakiopakoventtiili on 30,5, niin tämä mun venttiili on 32 millinen. Eli se on 1,5 milliä suurempi. Sitten tämä vakio imuventtiili on 3,3, niin tämä on 3,4. Ja mä tykkään tästä, kun tässä on tämmönen ohennettu varsi.
niin kuin tässä imupuolella verrattuna vakioon saadaan vähän kanavaa virtausalaa lisää. Myös tuon lautasen malli on kovin erilainen. Nämä on Supertekin, tämä on niin kuin nitrattu teräsventtiili ja tämä on Inconelli-venttiili turbokoneeseen. Toi kansi on menossa turbokoneeseen ja tässä on mallina mulla koskematon vakiokansi. Nämä on identtisiä samalla numerolla samasta litratilavuodesta, niin voidaan vähän vertailla, miltä näyttää palotila sen teon jälkeen tehdä näille isommille venttiileille. Vapaasti hengittävissähän mä käytän vielä isompaa. Mä käytän imupuolella 36,5 millistä, kun vakio on 33 millinen. Ja pakosena mä käytän 31,5 tai 32 millistä. Mutta tässä kun tehdään turbokonetta, niin mä en halunnut sitä imua viedä niin valtavan suureksi. Mutta jos olisi vapari, niin ehdottomasti mentäisiin isompaa imuventtiiliä vielä. Katsotaan, mä näytän teille pian vähän palotiloja ja kanavia, mitä tuossa on tehty. No joo, verrataanpas tuosta vähän palotilan yleisilmettä. Siinä on vakio täysin koskematon vakioventtiilikoolla. Sieltä paistaa vähän kanava läpi. Ja sitten mennään näihin minun muokkaamiin. Kanava paistaa aika reilumasti läpi sitten täältä. Palotilasta piistän tämän terävän nurkan pois, koska sehän jää niin kuin montullisessakin männässä siihen miinusdomen alueelle ja en halua teräviä nurkkia kannen palotilaa. Tämähän ei välttämättä aiheuta yhtään mitään niin kauan, kunnes asiat menee pieleen. Eli sitten kun moottorissa menee joku asia pieleen vedenkierrossa tai seoslaihalle ja lähdetään lähestymään nakuttamista tai lämmöstä johtuvaa detonaatiota, niin ne on aina nämä terävät nurkat, mitkä aloittaa sen hehkumisen ja aiheuttaa sen ongelman. Niin mä en halua sitä, niin mä poistan sen hion terävät nurkat pois. Samaten täältä näistä otan terävät pois. Katsotaanpas tosta, pannaan vähän valoa tohon. Tässä on nyt imukanava. Onkohan tää liian raju tää valo? Otetaan vähän noin. Tässä on imukanava, mikä on tehty valmiiksi. Ja katsotaanpas sitten tosta koskematon vakio. Se on aika kovin erilainen noin niin kuin koskematta. Käännäpäs siinäkin vähän tuota valoa, niin jos se näkyy paremmin tuo muoto tuolta, mutta sen näköinen on vakio imukanava. Tossa vielä näkyy tuo imupuolen näkymä. Siinä on tehty palotila ja imukanava ja siinä on vakio. Ja sitten kun mennään katsomaan sitä pakokanavaa, vakio pakokanava näyttää tältä. Ja sitten tommonen tehty pakokanava, niin se on tämän näköinen. Eli aika isoista eroista puhutaan. Paras tämmönen vapaasti hengittävä BMW M50 kansi
on Lemmetin Mikan ralli kautta sprinttiautossa. Se on 3 litraa alakerralla, kiertää yli 9000. Huipputeho on siellä 390 hevosvoiman nurkilla. Että kyllä nämä ainakin virtaa ihan kohtuullisesti. Tuossa on aika huima ero, jos mä tosta näytän vielä tuota imukanavan muotoa ja sitten verrataan vakioon. Mä en sen suuremmin lähde virtauksiin ja semmoisiin asioihin menemään. Niitä on Suomessa niin paljon, jotka niistä tykkää videoita tehdä ja muuta. Niin antaa niiden tehdä, se ei ole se mun juttu. Lähinnä tää mekaaninen ratkaisu ja etenkin turbokäytössä on se isompi juttu. Ja mä kuvaan vähän samalla sit vielä tuossa, että kuinka ne, tässä on semmoiset erilliset paininkupin kehdot, eli tämän näköiset, niin mä kuvaan sen, että kuinka nämä avataan ja käsitellään yleensäkin nämä. No niin, ois aika ja hetki jatkaa M50-kannen parissa. Jatkaa eritoten nyt ensimmäisenä muokataan näitä lisää. Eli näitä on nyt jyrsitty tää pesä auki ylös asti. Niin mäpäs näytän tosta. Eli toi työkalu on tämmöisestä vanhasta hydraulipaiниnkupista. Mä oon vaan siihen hitsannut tiukkuilla tonne sisälle tommosen pultin ja rälläkällä tehnyt siihen hampaat ja alumiinileikkuu nesteen kanssa painanut sen tuolta läpi ja silloin siihen ei tule mitään pykälää tänne pesään, vaan siitä tulee täysin siloinen ja tasainen ylös asti. Sitten virsikirjalla, hienolla virsikirjalla siistinyt tuolta ton pesän. Ja nythän kun mä käytän hiottua nokka-akselia, mikä on peruskehältään pienempi kuin vakio, niin tää nousee vähän täällä ylemmäs. Näin. Tää kuppi mitä vakiona, kun perusympyrä on pienempi. Niin tässä on, mä oon valinnut tämmöisen paininkupin, missä on muutama milli sitten pitemmästi tätä helmaa. Niin mä saan, kun toihan on aika syvällä tuolla tuo sivusuuntainen, mihin se rasite tulee, niin mä saan tämän kupin ohjauksen pitemmäksi tonne pesään ja pidentää käyttöikää ja vähentää kuluneisuutta, kun tää kyljen ohjaus on pitkä. Niin sen takia yritetään tehdä mahdollisimman luotettavia aina näistä. Tuo paininkuppi homma, niin tässähän on vakio paininkuppi hydraulinen. Ja siinä on noin 3 milliä korkeudessa eroa. Ja nyt kun se nokka-akselin perusympyrä on pienennetty, niin nyt jos käyttäisi niin kuin moni käyttää, että ne vaihtaa kovan sielun tuo hydraulisielun tilalle, niin sitten hiotulla nokalla se nousee vähän ylöspäin. No ei se mitään haittaa, niin niitä on tehty iät ja ajat, mutta kun kerran tällaisen kupin löysin, niin tässä joku positiivisia etuja, niin mennään tällä pitkähelmaisella ohjauksella. Sitten toi öljy hydrauli nostimelle tulee tuolta öljy, se menee tosta sisälle ja sehän toimii siellä vähän niin kuin välyksen säätönä ja iskun vaimennuksena tuolla nostimessa ja nyt kun se muutetaan kovalle nostajille, niin muistan silloin joskus 2000-luvulla niin ensimmäisenä mä täppäsin hitsaamalla ton umpeen. No sit siinä oli semmoista lieveilmiötä, että eihän tämä välttämättä pysy pyöreänä kun tätä hitsataan, niin enää tää kuppi ja muutenkin turhaa hommaa ja sitten hioa sitä alas, että se ei hierrä tuonne paininkupin pesään ja niin poispäin. Niin sitten jossain vaiheessa mä hoksasin semmoisen, että kun toi on 4 millin reikä, niin M5 jenkatapilla kun
oikeaan syvyyteen, tonne kun merkkaa siihen jenkatappiin syvyyteen ja tekee tuonne kierteen, niin sinne menee lyhyin mahdollinen M5 top ruuvi lukkoliimalla. Ja justiin sen takia, että sitten jos tää muutetaan kovalle nostajalle niin se ei ole hyvä asia enää päästä tuonne öljyä, ja sitten myös se öljy nostaa ton painoa ton paininkupin vielä entisestään. Niin siinä tapauksessa näitä on tulppattu, mutta tämmöisellä paininkupilla niin ei välttämättä ole mitään hyötyä, koska toi helma pitää ton reijän tukossa koko ajan, niin se ei ole niinku tavallaan, eikä se sieltä öljyn painetta mihinkään hukkaan, niin ei sillä periaatteessa mitään merkitystä ole. Joo, ja tosin nythän paininkuppi on sitten pesää tänne ylös asti auki, niin saa yläpuolelta puuttaa paininkupit tuohon. Helppo säätää siihen sitten välys. Mäpäs kerron hetken päästä lisää, kuinka se välyksen säätö tehdään. No joo, mähän tosin käytän tämmösiä jalkoja tuossa kanne alla, niin mulla mahtuu käsi tänne alle ja mä pystyn täältä aina laittaa venttiili ottaa pois. Nyt mulla on nokka tuossa hollillansa ja tästä nyt kun tossa on vakioimuventtiili ja tässä on nää mitä mä käytän. Niin näkyy ton pituusero aika hyvin ja nyt kun mä laitan sen tänne alakautta tänne ykköseen, niin se on ton verran pitempi tällä uudella matalalla paininkupilla ja tällä pitkällä venttiilillä, mitä hydrauli nostin ja toi sitten, niin on pakettina ja tuonne sä näet, siellä on tommonen 2 millin välys tuolla, eli nyt mä lähden lyhentämään tätä venttiiliä lähelle oikeaa mittaa. Loppulyhennys tehdään sitten venttiilihiomakoneella ja tehdään se välys siihen. No joo, yhden venttiilin tuosta kokeeksi lyhensin, että minkälaisella lyhennyksellä päästään sinne kylmässä kannessa 0,2 venttiilivälykseen eli 20, niin 1,5 milliä tarvii ottaa venttiilin päästä pois. Nyt mä paan tuonne kaikki noin imupuolen paininkupit paikalleen ja sit nokaan tällä tavalla tohon ja nyt mä alapuolelta yksi kerrallaan paan venttiili sinne lyhennän ja hion venttiilivälyksen kohdalle ja seuraava. Tehdään puoli kerrallaan valmiiksi aina kannesta ja sit kun tää on tehty, niin siirrytään pakopuolella ja tehdään se ja sen jälkeen rupeaa se jousin peruspaineiden mittaus ja pituuden säätäminen sinne. No joo, täällä meillä olisi nyt nämä jousen korokepalat sorvattuna. Imupuolelle on vähän matalemmat kuin pakopuolelle, johtuen tietysti noista venttiilien eri pituisuudesta ja muusta, kun mä käytän vakiolukkouria enkä rupea tekemään uusia sinne. Niin tässä olisi nyt valmiina, eli kansi laitetaan kasaan ja tuolla on kellari, minkä päälle se laitetaan. Ja näähän istuu nyt sitten sinne tällaisena pakettina. Imupuolelle tulee 40 kiloa seetipaineen ja pakopuolelle vajaa 50 kiloa. Tulee jytkypaketti. Siinä on paininkupit numeroituna ja venttiilit ja ei muuta kuin kasaan. Siinähän ne olisi nyt lukkoja vaille valmiina asennettavaksi ja tuolla alhaalla näkyy tuo koroke, minkä mä oon tonne tehnyt sen takia, että mä saan sinne oikean jousipaineen. Ja nyt sitten vaan puristellaan kansi siitä kasaan ja päästään laittamaan sitä lohkon päälle.
8 aika heikkenee 2 sekuntia 1,9 sekuntia. Ja tällä hetkellä 2. Ja katsotaan Jari. Se oli semmonen video tällä kertaa. Toivottavasti siinä oli jotakin mielenkiintoista semmoselle, jotka haluaa itse tehdä omat kantensa ja muuta. Niin tää on mun versio M50 kannesta ja monet noista ratkaisusta toimii myös muihinkin automallien ja merkkien kansiin. Katsotaan mitä seuraavaksi keksitään ja palataan asiaan. Muista painaa seuraa nappia ja olla mukana kasvattamassa mun kanavaa mielenkiintoisemmaksi. Kiitos sulle.